Suolahdessa tapahtuu tänään. Täällä on possujunaa. Mitähän reittiä pitkin tää kiertää? Meneköhän se en tiedä. Yhtään en tiedä mihin tää possujuna, mistä tää kiertää. Tän kyydissä varmaan pääsee tänne Suolahden vanhalle asemalle tulemaan. Yhtään ei selviä mille auton alustalle tää on rakennettu. Onhan se jonkun auton alusta. Siihen on vaan laitettu tämmönen lasikuitukitti päälle. Se näyttäisi joltain veturilta. Vaunuja on, siihen mahtuu yhteen vaunuun 1, 2, 3, 4, 8 istumapaikkaa. Tai onhan tuossa keskelläkin. 8 plus 4. Eli 12 ihmistähän tuohon mahtuu periaatteessa per vaunu. Ja se kun kertoo kolmella, niin siihen mahtuu 36 kyyditettävää. Ja sen lisäksi sitten vielä kuljettaja. Siellä on kuljettajallakin, siellä on apukuskin paikka tuolla. Eli 38 entiteettiä. Näissä ei varmaan sallita seisomapaikkoa. Turvavöitähän siellä ei ole tuossa. En ole täällä Suolahdessa aikaisemmin nähnyt, mutta onhan täällä on veturi käyttövalmiina. Höyryveturi. Puskee tuossa usvaa ilmoille. Se on ainakin siisti tää höyryveturi. Onkohan tää se mikä on tuolta Nurmeksesta? Alkaa liikennöimään sitten vasta. Nurmeksesta. Tällähän se olisi päässyt upikin Suolahteen. Tulitteko te Nurmeksesta? Ei. Ei. Jaa, ei ollutkaan se Nurmeksen veturi. Siellä laitetaan. Ja siellä on sekä hiiliä että koivua. Nyt menee hiiltä tonne tulipesään. Toivottavasti se ei mistään venttiilistä avaa, että mulle tulee kauhean höyrypatsa suoraan päin näköä. Mennään vähän kauemmas. Sieltä sitten tulee hyvää tuulee tonne järvelle päin, ettei tuu ihmistä ilmoille. Miksköhän tässä on näin paljon graffitteja? Onpa siinä paljon noita maalauksia. Joo, se ei ole kovin hyvä juttu. Mä luulen, että se on varmaan ihan luvan kanssa tuohon tehty noin maalaukset. Ehkä. Kun niitä on noin paljon. Niin. Parempi kuin originaali. Niin, mutta kato, kyllähän sehän on nuoriso tehnyt, niin nuoriso tykkää, että nyt on tällaista väriä. Niin. Ja suojaa kato ruosteelta, siinähän on paksu maalikerros. Minä luulin, että tämä oli sieltä se veturi, mikä kunnostettiin täältä ja sitten se oli Nurmeksi. Mutta kai sitä säilytetään tuossa veturihallissa tätä veturia. Mitä on sekaan? Joo, mä en tässä oikein näitä tiedä. Kun ne pari vuotta sitten se yksi veturi lähti sinne Nurmekseen. Joo. Tää on vissiin Keitelen museon veturi. Saattaa olla joo, varmaan olla. Piti nyt lähteä häiritsemään tuonne ohjaamoonkaan kysymyksellä. Niin. Joo. Paikallinen veturi. Ainakin siinä on toi kipinä sifoni päällä, että ei tule metsäpaloja. Niin joo. Se on varmaan asiaa tuo, justiin. Arinahan tuolta saattaa tiputtaa, kato sitä arinahan kautta saattaa tippua sitä kipinöitä. Mitkä se aika? Tossahan se arina on. Ei sieltä nyt ainakaan näitä kipinöitä tippu vaan minnekään. Jarrut siinä on kiinni ainakin. Mitä se savua vähän muuttuu?
Ja vanha asema on auki. Siellä on kello 6 illalla, niin siellä on semmoinen ideariihi, suunnitellaan, että jos tähän joku halli tulisi sitten noille junille, niin siellähän voisi ihmisiä tavata. Ja täällä on jotakin ruokapuoltakin tarjolla. Mä kotona teen jo, ja mulla on eilen ostettuja lihoja. Ne täytyy tänään kyllä valmistaa kotona. Nautiskellaan hyvän ruoan parissa. Lapset tykkää. Joo, nääkin alkaa. Tässä huomaa itsekin vanhentuneensa, että minä kun olin lapsi, niin näitä junia, tämmöisiä sinivalkoisia junia, niin näitähän oli aina. Ei oikein muita ollutkaan. Onko mulla vähän aukko jotenkin pielessä tai... En tiedä. Jotenkin näytössä näyttää, että niinku jotenkin läpi palaisi puhki. Automaattiasennossa on kyllä. En tiedä. Eikö se... En ole taas, huomasin tuossa, että kyllä on niin vaikea taas järjestelmäkameralla lähteä kuvaamaan. Että kun ei ole vähän aikaa käyttänyt, niin unohtuu noin, mistä noin löytyy kaikki noin valikat. Mutta nyt on hyvä tämmöinen puolipilvinen ilma, että ei hirveästi aurinko ainakaan suoraan paista. Jaahan, sieltä tulee lättähattukin. Lättähattu, noin on kanssa semmosia junia, millä on tullut matkusteltua. Siitä on kyllä aikaa, semmonen heipparallaa 35 vuotta. Ja sehän soittelee noita kelloja sen takia, että ihmiset tietäis väistyä, mutta nyt ihmiset käyttäytyy ihan päinvastoin, että ihmiset vaan ryntäilee lättähatun lähellä. Joo, noillehan ne meinaa niitä halleja rakentaa, että ne sitten säilyy jälkipolville noi lättähatut. Siitä tulee dieselusvaa tai poltto semmoisella ajoneuvoihin polttoöljyä, joka on ajoneuvoihin tarkoitettua, niin sillä ajetaan, että se ei ole keuhkoille kauhean hyvää se pöly, mutta onneksi nyt vähän tuulen suunta muuttuu, nyt tulee jo tänne asemarakonnekselle päin, että en mä nyt hirveästi suosittele noita käryjä haisteltavaa, että tuotakin tulee pienhiukkasia ja dieselistä tulee kanssa pienhiukkasia. Mä luulen, että noi on, en tiedä, olisikohan sitä kukaan tutkinut, että onko noi höyryveturista tulevat pienhiukkaset, niin onko ne isompia partikkeleita kuin noi dieselistä. Minä vähän veikkaan, että noi höyrykoneen tuottamat hiukkaset on isompia ja sitä kautta myös sitten vähemmän terveydellä haitallisia kuin dieselmoottorista. Kun dieselmoottorissahan se polttoaine puristetaan siellä kovassa paineessa, niin olisiko tämän logiikan mukaan ajateltavissa, että se dieselin käry olisi haitallisempaa keuhkoille, kun se on pienempiä hiukkasia ja ne jää helpommin sitten tuonne keuhkorakkuloihin jumiin. En tiedä. Ei nää kauhean nuoria nää lämmittäjät ja kuljettajat ainakaan näytä olemaan. Tää on iäkkäämpiä ihmisten harjoitus. Siinä pitää olla tietenkin luvat, että saa niinku painekattiloita käyttää. Luvat pitää olla toki. Se on luvanvaraista hommaa. Täällä oli mun mielestä täällä rannassakin oli jotakin koneita ja katseltavaa. Että varovasti siellä jo. Siinä ei ole muuten mitään valoja, että se osoittaisi milloin siinä on peruutus pakkivaihde päällä. Tuolla on jotakin maamoottoreita. Maamoottoreita. On siellä vanha Fordikin. Mennään nyt katsoa vähän lähempää. Aha, sieltä tulee höyry, laiva tulee. Tääkö jäi, niin kuin oli toi juhannus, niin ei ne saanut poltettuakaan tätä vanhaa lotjaa. Se on edelleen siinä juhannuksena se oli tuohon. Mä ajattelin, että poltetaanko se juhannus koko korvikkeena. Nää on mukavia vähkeitä, nää tämmöset höyrylaivat. Meillä tätä järveä riittää Suomessa.
Mutta ei niin paljon järviä kuitenkaan. Meneekö siinä, onko sillä selässä tuolla poikaset tuolla? Se lähti nyt vähän karkuun. Koitetaan vähän zoomata. Tuohon. Onko siellä selässä poikaset? Täällä on paljon kaikkea nähtävää. Yksi poikainen oli äsken selässä, nyt taisi toinen poikainen. Ne ottaa vähän, niitä vähän pelottaa toi höyrylaiva. Vähän kuva tärisee, kun ei kuvaa vakausta. Eikö täällä ole ketään auttamassa täällä laiturilla köysien ottamisessa? Pystyisinköhän minä yhdellä kädellä mitäkään jälppaan? Siellä on kansallispukuihin sonnustuneita ihmisiäkin. Ei, onkohan tämä alus koskaan edes ollutkaan täällä? Se on Keitelän niminä. Ja tämähän on Alakeitele, tämä on tämä järvialue, vesialuekin tässä. Se on harmi, että ne meni hävittää tästä 90-luvulla. Tässä oli 90-luvulla niin semmoinen kunnon nosturi. Tästä on jäljellä enää nämä jotkut betonipukit. Nämä on varmaan aika tukevasti tässä, että... Mutta tässä oli tosiaan semmoinen iso nosturi, se nosteli, kun junalla tuotiin tuolta, niin ei kun vesitse tuotiin puita, tukkilauttoja, niin niitä nostettiin nosturin avulla tosiaan tähän vedestä sitten suoraan junan vaunuihin. Tässä on näitä kiskoja vielä edelleenkin, ne on osittain hautautunut tuonne hiekan alle. Mutta sitä olisi voinut hyödyntää sitä nosturia vaikka veneiden nostamiseen sitten. Veneiden nostamiseen vedestä tuota maihin. Ja Marko, moi. Terve, terve. Sulla onkin hieno tommonen vähän vakautta antaa. Niin. Mä oon kattellut tollasia, mutta eihän noita tuolta Koukkuniemen särjätepöntöistä löytynyt ihan heti. Että hienosti se toimii. 130. Voi kuule. Voi kuulla, kun ihminen, jolla ei varaa kaupasta ruokaa ostaa, niin se on kuule hirveä hinta. Niin on se. On, hieno on peli. Äänekoskella otettiin sitä kiskopussia, mutta ei se tullut. Mä en saa mitään selvää, kun mulla on kuule väkivallan takia korvat hajotettu ja täältä tuu. No niin, onhan täällä mies. Mennään vähän kauemmas, kun, että noi saa noi köytänsä laitettua. Niin. Se on kyllä jännä juttu, kun tässä on semmosiakin ihmisiä, no joo, töitä on saanut, miksei meikäläinen saa töitä koskaan. Mulla on nyt vähän hankala auttaa, kun mulla on tää kamera tässä. Mutta noita piti mennä, kyllä ne saa ton veneen tohon rantaan, täällä on näitä maamoottoreita. Maamoottoreita löytyy täältä. Jaahan se lähti se... Mä en huomannutkaan, kun se lähti se vanha auto tästä näin menemään. Mä katsoin tota laivaa niin, että se ehti lähteä tästä. Huomannut ollenkaan. Joo, se on toi iso pönttö tossa, niin se... Vettä tiputtaa tohon säiliöön ja jäähdytys toimii sitä kautta sitten. Näissä kun on tää jäähdytyssysteemi, näitä varmaan käytetään tässä päälläkin. Tossa ei ole minkäännäköistä. Jaa niin, se onkin, tämä on ilmajäähdytteinen maamorttori. Tän se näkee tuolta, kun siellä on noin jäähdytysrivastot on tuolla. Tuolta näkyy noin jäähdytysrivat ja sitten on tossa kampiakselissa tommonen koteloitu puhallin. Se puhaltaa ilmaa tuohon jäähdytysrivastoon. Semmoinen auto kuin Jaltahan oli olemassa, missä sitä ilmaa imettiin. Se oli hyvin tehoton siinä mielessä, että kyllähän se aina tehokkaammin se jäähdytys toimii, kun sitä puhalletaan sinne ritilöille päin. Joo, siinä on
siinä on tommonen verkko, niin ei mene kauhean paljon roskia sitten siinä jäähdytysilmaan. Tässä on kanssa maamoottori ja tossa on ihan tommonen pieni. Mutta vanhojahan nämä on kaikki, ei nämä ole ihan tänään tuolta kaupasta ostettu. Joo, se lähtikin aika hiljaa se, mikä se Forti oli tässä. Yhtään en huomannut. Ja tuolla on yksi toinenkin alus, mutta se ei ole kyllä höyrykäyttöinen. Se on jotakin ihan jotain muuta. Nyt sieltä ei kuulu, se sammutti vissiin koneenkin tämä alus. Enää ei kuulu semmoista voimakoneen huminaa sieltä. Kivahan tollasella on matkustella. Siinä on kunnon mukavia valoheittimiäkin tuolla katolla, että näkee pimeässäkin ajella. Minkähän mallinen se on ollut silloin, kun se on alun perin rakennettu tämä alus? Mä luulen, että tähän on tehty näitä korotettuja kansirakenteita sitten. Se on varmaan 100 vuotta vanha alus, niin siihen on näitä kansirakenteita rakennettu sitten jälkeenpäin. Onko mä tiellä? Mennään vähän kauemmas näistä köysistä, ettei pulahdeta tuonne veteen. Tässähän näissä lotjissahan ei ole siis moottoreita ollut koskaan. Näillä on halkopropseja niin aikoinaan niin kuljetettu ja sitten niitä on hinattu hinaajalla. Niissä ei itsessään ollut paljon moottoreita, että sitä pystyy ohjaamaan tuota peräisimmästä. Tämähän on ihan dieselkäyttöinen alus. Tää on ihan, siellä on joku uimassakin. Meillä on kyllä hyviä uimapaikkoja täällä. Tulkaahan keskiviikkona, nyt kun juna lähtee jonnekin pillihuus. Keskiviikkona on sitten Kivilahden sauna. Mä oon lämmittämässä. Tää on ihan dieselalus, mutta vanha tääkin on. Tää on saattanut olla aikaisemmin, vaikea mennä sanoa. Runko on varmaan monta kymmentä vuotta vanha. Sitäkin on muokattu vuosien saatossa. Aha, nyt täällä lähti juna. Höyryjuna kulkemaan. Paljonkohan siellä on kyydissä ihmisiä. On se niin mukava hiljainen peli toi höyryjuna, että se ei paljon mekkalaa pidä. Mä en näe tuolla sisällä. Tuolla on vähän ihmisiä, mutta aika vähän sinne mahtuisi paljonkin ihmisiä sisään. Minnehän juna lähti Suolahden asemalta? Lukeeko tuolla jossain aikataulutietoja? Siinä on generaattorikin tuossa vaunussa. Molemmissa vaunuissa on generaattori. Joo, lapset on saanut siinä vapauksia sitten piirellä tuohon vaunujen kylkiin. Minnehän juna lähti? Lähtiköhän se Jyväskylään? Onko täällä aikatauluista tietoa? Mukavaa, että Suolahan soi. Minne juna lähti? Menikö se Jyväskylään? Menikö juna Jyväskylään? Tuohon vaan tallilleen. Ai, jaa. Ei täällä, ei pysty liikennellä. Niin. Ajako se niin kuin tässä vaan sitten tämmösiä lyhyitä matkoja ja... Tätä höyryjuna, en osaa sanoa sitä, että se on tuon... Kuulemaan ei mene tuonne museon. Aha, joo. Tätä ei. Joo, semmosia tietoja tuli, että ei mene edes tuonne sähköradalle. Tässä on sitä radanpätkää semmonen 400 metriä, että se tätä väliä nyt ees taas menee sitten. Mut sit täällä on resiina, pääsee resiinalla ajelee. Ja siellä onkin matkustajille tuommoinen oma penkki. Mukavahan se olisi, että lapset itse nykisivät resiinaa. Onko tässäkin kuljettaja sitten? Mä oon itsekin miettinyt, että polkupyörään kun saisi laitettua niin, että se menisi noiden kiskojen päällä, niin se olisi kyllä mukava. Mutta se olisi täysin laiton vehjä, että pitäisi olla semmoinen suljettu rataosuus. Siinä on kuljettaja. Odotellaan vähän aikaa, että matkustaja tehtiin kyydistä pois. Niin voidaan sitten kysellä lisää.
Joo, tulkaahan Suolahteen. Mä en tiedä, mä en nyt en livenä tätä tee, kun mä haluaisin vähän parempaa kuvanlaatua. Niin. Saako sitä ihmiset kanssa tota itse resinoida vai? Jos on aikuinen, että ihan lapselle ei viitti antaa. Että... Joo. Niin voihan siinä, että lapsi putoaa vaikka kyydistä ja voi sitten sattua haaverin. Kyllä joo, niin ei se ole kiva semmoinen, jos niin pääsee. Pitäisi olla vaan joku suljettu rataosuus. Eikö siellä Haapamäen ja Höyryveturipuistossa, niin eikö siellä järjestetä? Totta kai. Sitä vartenhan ollaan. Siinä pääs tyttö Resina kyytiin. Täällä on tämmösiä tosi vanhoja opastimia, mitä ei ole enää käytössä. Ihmisten pitäisi olla tässä tarkkana, että ei. Mä olin vissiin jossain vaiheessa menossa tonne ruokia katselemaan tonne, että mitä siellä on maksullista ruokaahan siellä on. Alkoi sitten noin junat houkuttelemaan. Tuolla on toi kaveri ton hieno gimbalin kanssa. Sanotaankohan noita gimbaaleiksi? Tän voisi kyllä sammuttaa tuota. Eihän tätä tarvii olla käynnissä. Eikö se sama laki koske näitäkin, että yli 2 minuuttia tyhjäkäyntiä sallitaan? Missähän täällä olisi operaattori? Operaattoria ei näy missään. Siitähän tulee tuota käryä. Eihän, musta sillä ei ole mitään tarvetta käydä, mutta en näe operaattoria nyt missään. Siellä on kaksi moottorivaunua. Tuolla jymisee diesel ja täällä jymisee. Täällä on ruokaa sitten tarjolla. Siellä on hinnasto. Joo. Mulla on kotona ruokaa. Kotona on ruokaa, täällä myydään. Ankkuri. Paellaan. Jauhelihaa näyttäisi olevan. Jonkun muun laivan ankkuri siellä järvessä. Ja makkaraperunat 6 euroa ja grillimakkaraa 6 eurolla. Kominaa tuolla perässä. Jos sais töitä, niin sit sitä vois ruokaa, hyvän näköistä ruokaa. On, mutta sitten narut siellä on. Käydään tuolla vanhan aseman sisälläkin katselemassa, mitä siellä on. Kansallispukuja. Hyvät kelit tuli, ei liian kuuma ilma, niin voi paksusakin vaatteessa kulkee. Se on vielä päällä toi lättöhattu. Tiedät, onko tää junaoperaattori? Vois kysellä syytä, että uskaltaako tähän mennä? Jaa, siellä on joku dieselgeneraattorikin. Se ehti jo luikahtaa siitä. Päivää! Päivää! Mä oon Marko Vanhanen. Oonko sä operaattori tässä? Aivan ollaan. Joo. Kyllä me ollaan. Joo. Mä tässä ihmettelin, minkä takia tätä pitää käynnissä. Sen mä ymmärrän, että höyryveturi pidetään käynnissä. Ei että... mitään siirtää. Joo. Kaverin kertomatta, joo, että tuota, mihinkä kohtaa tää vedetään. Joo. Sen takia tää, kun ei nähdä paikkaa. Joo. Eikö se sama laki koske näitäkin, että 2 minuuttia vaan niin kuin tyhjäkäyntiä? En tiedä, joku mulle sanoa. Joo, no mä sitä nyt tässä kysyn. Niin kun, mä sitäkin mietin, että tuosta höyryveturista, kun tulee tota Nokia, niin se on varmaan, ne partikkelit on isompia. En ole perehtynyt aiheeseen, en tiedä. Mutta kuulostaako se logiikka sulta, että kun dieselmoottorissa kuitenkin ne paineet on paljon kovempia, niin siinä olisi ne partikkelit sitten pienempiä ja sitä kautta sitten myös enemmän haitallisia, jos ne joutuu keuhkoihin. En tiedä, en ole terveydellistä puolta. Niin joo, senkin... Pähkäily ei ole aika riittänyt. Joo, senkin voisi joku selvittää, että miten se on. Mä ainakin omalla logiikalla ajatellen tätä funtsia, mutta suositelta vaan mun mielestä olisi kyllä siis sammuttaa. Mä siirrän tätä vähän. Joo. Se tämmöisen junan ajaminen ei ole yhden miehen hommaa. No, kyllähän se tietysti yksi ajaa, mutta kun tämmöisessä tapahtumassa pitää niin katsella, että... Niin, tämmöisellä ratapihalla, kun ei tuolta peilien avulla näe ihan kaikkea, niin tuolla on hyvä olla joku... Tähystäjä. Niin, tähystäjä, joo, mutta se mikä oli aikaisemmin aina asemilla, oli virkapuku päällä ja junanlähettäjä, niin joka asemalla, niin silloin on ajateltu ainakin turvallisuutta, että...
Joo, ihmiset, niin ihmiset liikaa vähän tänä päivänä luottaa tekniikan voittokulkuun, että kyllä ihmisiä oikeasti tarvitaan. Ne näkee ja pystyy toimimaan aina tilanteen mukaan. Tekniikka vaan tekee sen, mitä ne on ohjelmoitu tekemään. Niin tai sitten omiaan. Mutta se on, että tietystä junistahan on poistettu konduktorit kokonaan. Ja ei siellä kuljettaja tiedä, mitä siellä junassa tapahtuu. Niin. Ja jos matkustajilla on jotain kysyttävää, niin ei ne voi mistään kysyä mitään. Joo. Hyvä. Mitä matkustaa pummilla. Niin. Hyvä, että on vielä alkanut Iltalehtien otsikoissa lukemaan, että vale rahastaja junassa peris vaan, kun niin kuin siellä on niin vähän niitä. Mäkin joskus Helsingissä olen kulkenut junalla muutama vuosi sitten, niin saattaa olla, että kun Malmiltakin junalla lähtee ja Helsinki, ei siinä koko matka aikana käy kukaan rahastaja. No. Niin siinä voisi ihan hyvin joku katsoa semmoisen raon, että on valeraja rahastaja ja kerää vaan ihmisiltä rahat. Kyllä. Sitten. Mutta nehän on ne lukulaitteet, kun se tapahtuu sähköisesti noiden laitteiden luku. Että harva nyt tänä päivänä enää rahaa edes kantaakaan. Että ei sille varmaan ole edes mahdollisuutta semmoiselle valerahastajalle, kun kaikki maksaa kännykällä tai kortilla sitten niin ja matkasan. Kautta, kyllä, joo. Kylläpä. Joo, ei maailma koskaan semmoisessa staattisessa tilassa ole, että se on aina dynaaminen. Mutta mä siirrän tätä. Joo, mäkin, joo, anteeksi, mä häirin. Mä itse viivytin nyt tätä joutokäynnin pituutta tässä näin. Joutokäynnin pituutta viivyttelin. Se varmaan se höyryjuna kohta jo tuleekin tuolta, puksuttelee takaisinpäin. Pitäisikö mun... Tää vissiin semmosen puoli tuntia kerrallaan aina kuvaa. Täytyypä laittaa alusta. Et se on kohta mennyt se puoli tuntia, niin otetaan uusi raita sitten. Kyllä, tuolla on se pakoputki. Se on vedetty pitkällä joustavalla letkulla tänne taakse. Tässä on lisää pakoputkia. Sitä mä vähän ajattelin tää se... Kattokaa, tuossa on toi pakoputki, se menee tuossa noin, se on vedetty tuonne vaunujen taakse, ettei kyyditettäviä tarvii pakokaasuja hengittää. Tuolla menee pakoputki ja täältä se lähtee. Joo, noin pitkä pakoputki. Ette ole varmaan ihan heti nähnyt liikkuvassa ajoneuvossa näin pitkää pakoputkea. Täällä diisseli täällä rouskuttaa. Se on hyvä, jos se pakoputki olisi täällä edessä, niin silloinhan kaikki joutuisi hengittelemään sitä pakokaasuja. Se on kyllä aika hyvin toteutettu. Olisiko täällä jo... Nyt se auto on siellä, se Fordi. Ja sitten maamoottoreitakin on varmaan käynnistellään. Tuleeko vähän tummaa pilveä tuolla? Pikkusen on vähän tummempaa. Nyt taas ihmiset, aha, se lähtee puolelta. On se nyt se Fordi tuolla. Sitä taisin muuten joku vuosi sitten kuvatakin sitä. Silloin vähän sato. Nyt ei sada, mutta on kanssa tämmöstä vähän tummempaa pilveä. Joo, nyt siellä on maamoottorit on käynnissä. Tässä on tää Fordi. Fordi on tässä. Siinähän on nelisylinterinen konehan siinä on. Se 3,3 litrainen tää moottori. 40-luvun laita. Siinä on vielä, ei ole uusittu sytytystä, että siinä on vielä tuo vanha jotkut induktiokelat tuolla. Pientä sirinäähän se pitää, mutta tässä ei ole vielä modernisoitu sytytystäkään. Että se on ihan alkuperäisellä tekniikalla. Sen takia se on museoauto rekisteröity Fordi. Ja nyt toimii maamoottorit täällä. Höyrykonetta ei tänään ole tänne tuotukaan. Ne on vaan näitä öljykoneita. Thank you.
Onko siellä Wikströmiä yhtä? Mikä Suomen maamoottoritehdas Vaasa siinä lukee. Isänä tuolla vaan juttelee keskenään eikä tule esittelemään vehkeitä. Onko siellä Wikströmiä yhtä? Tää on Suomen maamoottori. Otti! Tää saa tulla Kanadasta perille. Kerro vähän paremmin tuosta. Mitä? Minkälaista oli? Mä kysyin häneltä, että onko Wikströmin maamoottorikoneita. Tässä on joku Suomen moottori. Tällä saisi, tämmönen olisi hyvä kirkon kellarissa kuule, niin jos sähkökatkos tulee, niin äänentoistolaitteet vielä toimii, kun tuottaisi generaattori avulla sähköä. Niin. Kyllä meillä on generaattoreita pyörä. On varmaan, kaiken näköistä höylää ja... Mä siirrän kameran vähän sun lähemmäs, kun mikrofonireijat on tossa noin, niin kuuluu äänikin paremmin. Tuolla oli, kato, niitä valta-akseleita ennen kiinteistössä. Joo. Niin täällä Suolahdessa kerättiin kaikkea metalliromua talteen, niin ihan pari viikkoa sitten niin siellä lumenkaatopaikalla, missä sitä romua kerättiin, niin siellä oli, mä tunnistin, kato, se oli vanha semmonen valta-akseli. Joo. Oli siellä romujen keskellä. Valettuja hihnapyöriä oli siinä akselissa kiinni. Niin. Joo, niitähän oli sillä lailla tehtävä, että höyrykoneella pyöritettiin. Ihan joo, sahat ja kaikki. Tosiaan, muitahan tehti paljon apikoneita, jotka näitä oli saanut. Mikä tulee mieleen semmoinen kaikkein hurjin sovellutus maamoottorille, mitä olet nähnyt koskaan? No en mä oo mitään hurjaa ollut. No ne on järkiveikkoja, että ei ole mitään, tai niillä on jotain tivoleitakin pyöritetty maamoottorilla. Joo, sitä mä en. Joku 40-luvun tivoli, niin luulisi semmonen maailman pyöräkin. Jos ei ole energian tarve. Niin, jos ei ole sähköä saatavilla, niin tämmönen pyörittelisi. Sopiva välitys vaan. Tää on varmaan jonkun 3-hevosvoimainen kone tää. Tämä on mun mielestä 7-hevosvoimainen. Joo. Toi vihreä sitten oli 10-hevosvoimainen. 10-12 vaan. Kyllä. Toi mikä on tuolla viimeisenä, sehän on 2-tahti-diiskeli, mikä pyörii molempiin suuntiin. Elikkä sillä ei ole väliä kumminpäin laittaa käyntiin. Oliko kiva tulla tänne Suolahteen koneita esittelemään? Joo, kyllä. Me alettiin viime vuonnakin jo. Miten kaukaa tulit? Me ollaan tuossa äänestössä. Ai, no hyvä. Meillä on paikka tuntuu. No hyvä, ettei sen pidemmältä. Hyvä! Se on ollut aika... Just oli vähän aikaa sitä artikkeliä, kun näistä, mitä Wikströmikin ennen sotia, niin myi. Sitten se meni heti sotien jälkeen, niin ei enää pystynyt kilpailemaan hinnalla, että loppui se maamoottoriteollisuus Suomesta. Mä olen veljekset tehnyt näitä molempia, mä olen kaluttia sekä Wikströmikin. Joo. Joko nämä pitää sammuttaa, kun 2 minuuttia on jo kulunut? Ei, näitä on vaikka yön yli, ne, ei ne, niin kauan kuin polttoaine riittää, ne ei ole. Se on tuo vesijäähdys, se perustuu tuohon pisarointiin, veden jäähtyminen. Nämä on niin matalapuristeisia laitteita, että näistä ei tule kauhean semmoista pientä partikkelia, mikä jäisi keuhkoihin kiinni. Kyllä lähialueen asukkaat varmaan, jos näitä viikkotolkulla tässä humputettaisiin, niin saattaisi joku keksiä joku valittamisen aiheen. No niin, joo. Mä nyt on muutaman kerran kesässä käynyt. Joo. Näitä on paljon tuolla YouTubessakin näitä koneita nähtävillä, että voisi ihan hyvin jo sammuttaa ja näyttää videotykillä vaan, että kuinka ne käy. Joo, meillä on näitä lähellä 30 tällä perinnehetillä. Joo. Nyt viime talven aikana laitettiin Wikströmin entisöintiin, mutta siinä on magneetto-ongelmia, niin ei tiedä tänne. Kyllä. Joo, no... Osia ei löydy. Onko nämä kaikki Suomessa rakennettuja nämä koneet? Kaikki tuosta on toi pientä konetta, mikä on tuolla tuo Japy, ilmajäähdykkeinen, se on tehty Ranskassa, Seinissä.
sen. Ja sitten on tappinkone on toi pieni, millä on pyöritetty vaikka pulsaattorit ja sukkut. Kyllä. Eli ne on niinku ulkomaalaiset, mutta nämä isommat koneet on kaikki. Tuo on Porin moottoritehtaalla tehty tuo EMP. Kyllä. Kansankielellä Porilla. Joo, ei kun siitä vaan kuulkaa kehittelemään kaikkia vastaiskukoneita ja mitä kaikkea niitä on. Niitä on valtavasti eri moottorikonstruktioita olemassa. Yhdestä luin semmoisesta, mistä mä en ollut taas vissiin lukenutkaan, kun siinä oli se kampiakseli, niin sitten se männän varsi, niin sen pituutta sai niinku muutettua siinä. Joo, kiertokannan pituutta. Se oli niinku muuttuvalla puristussuhteella se moottori. Että sitä ei pidetty aikanaan minä. Et nythän se tehdään niinku venttiilien ajoituksella se sama asia periaatteessa. Kyllähän nämä on rakennettu aikanaan vähän niin kuin ikiliikku melkein keksityksellä. Vaan polttoon, niin kyllä nämä kestää. Nämä vaan tykkää siitä, kun täytetään. Kyllä mä sanoisin, että toi savu tuossa niin ei ole kyllä lapsiperheelle ihan kaikkein terveellisin. Sehän on mukava tapa sitten samasta asiasta kiinnostuneita ihmisiä samalla. Joo. Kyllähän se ei ole enää mitään ympäristöystävällisiä siihen aikaan. Ei ole ymmärretty mistään ympäristöasioista. Mäkin tuossa tuli mieleen, että olisi ihan hyvin sähkömopot voinut tänne tuoda näytillä, mutta en mä ollut. Mä oon niin hidas liikkeissäni, että en ollut ole, mikä se museoyhdistys nyt se onkaan. Kylämuseo olisi pitänyt ottaa aikaisemmin yhteyttä, niin olisi ollut sähkömoottorimopot tuoda tähän näytillä. Niin sen kun pistää käyntiin, niin ei tuu mitään ääntä, mutta jossakinhan se on se sähkö kuitenkin tuotettava. On joo, että kyllä. Ei se saasteita, kun se sähkö täällä ole. Ei. Ei se tule vaan töpselistä, että kyllä se on tehtävä jollain. Mutta näähän on, eiks nää aluperin suunniteltu, että niinku petroolikäytöllä? Joo, nää on moottoripetroolille nää kaksi koneetta suunniteltu, mutta sitähän ei nyt saa. Bensiinillä laitettiin käyntiin, joo. Ja sitten laitettiin petroolia. Onko se petrooli niinku, eiks se on vähän niinku sama asia kuin tärpätti tai? No vähän aika lähellä, mutta se on kuitenkin niinku suomalaisesta puusta tehty se petrooli. Joo. Että kyllähän se on, ja se oli se hintapolitiikka, se oli hirmu halva. Ainahan se olisi hyvä, että suomalaiset sais moottoreihinsa tehtyä itse polttoaineet. Nämähän on sellainen, kun näihin laittaa vähän bensiinisekaan tärpättiä, mutta siitä tulee vähän sellainen, niin kuin ennen oli se tuoksu. Joo, joo. Sano hajussa, niin me sanotaan moottorin ne tuoksu. Joo. Sittenhän niin kuin tällainen. Tyhjää ne nyt jauhaa tässä nämä koneet. Uimakoneet sietää paremmin. Niin, tai joku generaattori, joka niin. Tää valomainosta pyöritteli siinä. Tämä on hyvä, että sillä on saatu vilja tehtyä kotitarvemyllyllä jauhoksia. Kyllä, kyllä. Toiminen kone. Joo, jotakin. Ei sitä aina hevosilla tai AC:lla koneita pyöritä, että konevoimaa tarvitaan. Taloissa oli sitten erikseen konemies, mitä oli niinku hyvin arvostettu henkilö. Puintiaikaa, että hän sanoo vaan, vanha kaksi sanoo, että oli ainut mies, joka oli liina pöydässä, että asia tarvittiin. Jaha. Joo, itse tässä kun 27. kesä mullakin alkaa tässä, kun mä töitä etiskelen Suomesta, että tänä päivänä ihmisille ei ole mitään arvoa, että vaikka yrittää töihin, niin kahta kauheammin haukutaan vaan, että kun ette niin kuin haluaisi töihin. So, mitä enemmän sanot, että haluat töihin, niin sitä enemmän väitetään, että et halut niin kuin töihin halukkaan. Ihan siis kertoo vähän näiden koneiden, kun nämä koneet valmistettiin, niin Suomikin oli vähän järkevämpi. Joo, ihmiset, töitä, niin, ja ihmisillä oli sitä maalaisjärkeä. Maalaisjärkeä oli paljon. Nyt ihmisillä on liikaa vapaa-aikaa ja ne käyttää sen vapaa-ajan vaan toistensa haukkumiseen ja syyttelemiseen. Niin. Ei niitä moottoritehtaitakaan niin ihan tyhjästä rakennetaan, että pitää olla luottamus. Onko tuo joku 3-litrainen tuo Fordi-kone? Niin, mä videolle sanoin, että olisi ollut 3,3 litraa. Joo. Siinä on vielä alkuperäinen sytytyskin tuossa. Tässä on joo. Se on se induktiopuuli.
onko se... Niin, en mä tiedä, mulla ei kokemusta, mutta hyvä, että on ihan alkuperäisessä kunnossa. Moni ei varmaan osaa arvostaa, että se on kuitenkin omia vaivoja, pitää sitä ihan alkuperäisessä kunnossa. Mutta tytkiä kyllä, sytytystä varsinkin, niin niitä kyllä vähän modifioi ja toimii paremmin tietenkin, mutta se kumminkin toimii. Ja puupyörät, ne on aina laitettava vesiämpäriin vähän turpoamaan. Ei, se on se virhe. Se kun sä turvotat se ja sit se kuivaa, niin se on entistä väljempi. Että sillä koska korjataan, että liimaa tonne väliin. Jaha. Se vaihdetaan puolella. Entisaikoihin, kun ei ollut liimoja, niin joo, se oli se turvatus. Niin. Puutahan meillä Suomessa riittää, että saa veistettyä uudet puolet. Se pitää ottaa hikkori ja tammi on vaarallista, että se lustosta lähtee irti. Joo. Puola poikki sillä kohdalla. Tässä on sellaisia pieniä. Ja kaikkia hääkeikkojahan sulla sitten on varmaan autolla. Että... Kyllä tällä olisi, mutta tällä mä en oikein mielellään. Varsinkaan jos vähänkään pitempi matka. Kuulee näin taakse, että on ihan sama katto ylhäällä tai alalla. Niin. Ootko käynyt Mustikassa koskaan portilla? En oo käynyt, kyllä sitä se on jäänyt tekemään. Kokeilepa, se olisi hieno kuule. Voisi olla kysyntää kuule tälläkin lähialueella, niin kuule mainosta, nyt Mustikkaa varhana portilla. Marja, ämpäri täytyisi vaan sylissä kantaa, kun täällä ei ole minkäännäköistä tavaratilaa. Ei ole astin laualla. Niin, siihen. Saako siinä muuten pitää astin laualla tuota tavaroita? Siihen saa semmoisen telin tai semmoisen verkon, metalliriteilin tähän ulkopuolelle. Sitten sinne saa tuonne tavarat sisäpuolelle. Niin, ja ainakin mä oon semmoisia kuvia nähnyt, että siinä on voiteluöljykannuja astin laudalla pidetty. Ne on siitä remmeillä kiinni. Joo. Mutta onko se, kyllä se ainakin ihmisen painon kestää. Kestää. Se on niin alttiina, niin kuin noi helmapellit aina autoissa, että ruostumiselle alttiita. Onko näissä vetokoukkuja ollut koskaan näissä tämmöisissä autoissa? Kyllä. Niitäkin on saanut jopa ihan tehostekoisena, tosi vuorteita niitä. Joo. Joo, siinä kun kädellä pitää samalla kun ajaa marja-ämpärin kahvasta kiinni, niin mustika-ämpäri... No ei kyllä lähde. Marjatta on keksitty sitä varten, mutta kyllä siinä ämpärit saisi kuljetettua. Niin. Kyllä. Sillä voisi olla oikeasti kysyntää, että kokeilehan, kuule kysällä, niin ei ole semmosia keikkoja. Markkinointitutkimusta tehdään. Nyt sieltä tulee tuota savua. Niin. Mustaa savua rupeaa, tulee. Semmonen se on. Ootko ajatellut, että jos korvaisiaan tuon moottorin sähkömoottorille. Se on semmoisia pieniä reissuja vaan. Ei, kyllä se on alkuperäinen. Ajetaan sillä. Sä tykkäät semmoista vanhasta. Että... Joo, siinä on kumminkin se. Ei ole ihan helppoa. Niin. Kyllähän se on valtava ponnistus, että saa vehkeet pidettyä käyntikunnossa ja kunnossa. Aina koko ajan jotain pientä. On, se on valtava työ. Sitä ei sivulliset pysty edes käsittämäänkään. Nämä ei ole niin kuin nykyauto, että mennään ja käännetään avaimesta. Tässä aina pientä huoltoa. Tykkäsit kuitenkin tulla tänne. Ettekö te viimekin vuonna ollut täällä? Täällä vähän sato silloin. Joo, oikein on viime vuonna. Eihän se, eikä nää sokerista ole pehtä. No, on se mukavampi, että vähän lämmittää ja saurinkona. Nyt se vähän teepaidassa tuntuu kylmältä. Tässä se käy vähän höyryveturin lähtökuvaamassa ihan läheltä. Niin. Kyllä YouTubesta kuule ihan koska vaan voi katsella. Niin. No nyt se lähti sieltä. En päässyt YouTubeen kuvaamaan taas yhtä uutta höyryveturi videoa ihan läheltä. Joo, piäppä peikki kuule, mä tuun sitten takas. Tässä on Marko Vanhasen, kuulkaa, ensimmäinen höyryvene laiva ajelu. Ihan ensimmäistä kertaa elämässäni, en ole aikaisemmin mennyt, mutta kyllähän tää tukee tätä toimintaa. Täällä on parhaimmat paikat täällä edessä ja täältä löytyy tää ohjaus, komentosilta löytyy täältä sitten. Se tosiaan tuommoisen ketjun välityksellä tapahtuu tämän laivaohjailu. Tuossa on koneen käskyn välitin tuossa noin. Siellä on ihan tuommoinen pikkiriikkinen ankkuri löytyy tuolta. Se toivottavasti ei ole tämän koko
laiva-ankkuri, ei tuo pitäisi mitään. Nyt täältä irrotetaan köysiä. Mennäänpäs kuvaamaan tätä. Köysien irrotusoperaatiot. Täällä oli äsken, tuossa oli palomiehiäkin, täällä oli ankkuri jäänyt potkuriakseliin kiinni. Kohta me ollaan irti tuosta laiturista. Nyt ollaan kohta irti. Mä vähän täällä katolle ei varmaan saa mennä, se ei toi peltikatto kestä. Mennään katsoa, onko täällä salonkiosasto. Tuosta varmaan pääsee tuonne salonkiin. Onko siellä minkälaiset tilat sitten? Konehuone on tuolla alhaalla. Katsotaan tänne salonkiin. Onko kone valmis? Oi, kattokaa, kun täällä on mukava nukkua täällä. Täältä löytyy. Nyt lähdettiin liikkeelle. Täällä on vielä takanakin tämmönen pöytä. Lähdettiin liikkeelle. Täällä pitää olla vähän varovainen, että ei minnekään tipu. Mut nyt tuli koko aluksen salonkitilat kuvattua, niin mennään tuonne keulaan. Nyt on salongit kuvattu ja mukavahan täällä olisi nukkua eikä sää viettää. Niin. Mutta kallista touhua olisi kyllä. Ei ole mikään yhden miehen homma. Ollaan kuitenkin paljon kaukana täällä siitä pisteestä, että